Uusin Points of the Fall. Hyvää huomenta, Marko, ja tervetuloa. Hyvää huomenta. Tämä kappale on jo herättänyt kuuntelijoissa mielenkiintoa niin paljon, että kysymyksiä on sanellut muun muassa liittyen siihen, että onko täällä joku erityinen syntytarina, kun tämä on jotenkin niin hirveä. Tämä kappaleella. Joo, kyllä sillä on. Se on monimutkainen syntytarina sillä kappaleella, mutta aika hauska kysymys. Se on vaan niin henkilökohtainen, että mä en välttämättä halua siitä puhua sillä lailla sen kummemmin. Mutta se on aika hauska, että se on useampaan katsojaan kolahtanut niin, että he on kokenut, että siellä täytyy olla jotakin kyllä. Takana. Kyllä se on. En mä tiedä, ehkä joskus muistelmissa sitten. Paljastat, että niin. Mikä kyseisen kappaleen takaa löytyy. Niin. No itse asiassa me voidaan jatkaa sillä, että kuinka usein ne kappaleet nimenomaan tulee sun elämästä, vai tuleeko ne jonkun siitä läheltä, jonka elämää sä seuraat? Niin, toi on hyvä kysymys. Ne tulee sekä että. Eli kyllä mä otan niin kun vaikutteita ympäriltä ja tarinoista, mistä mä kuulen. Mutta kyllä mä niin kun musiikintekijänä koen sillä tavalla, että et meillä jokaisella on se oma elämä, josta on niin kun ehkä kaikkein paras kuitenkin ammentaa. Ne on se, mistä saat sen kipinän tavallaan voimakkaimmin, mikä synnyttää niitä juttuja. Ehkä se välittyy sen musiikkiinkin, se tunnetila sitä kautta parhaiten. Onko koskaan tullut palautetta joltakulta, joka on tunnistanut itsensä jostakin sun biisistä, että ahaa, sinä olet käyttänyt minua? On tullut ja on tullut kysymyksiä, että onko tämä tästä ja onko tämä tästä. Mutta ne tulee niin monesti eri paikasta ja ne menee niin valtavan myllyn läpi siinä niin kuin prosessissa, kun sitä biisiä tekee. Että loppupeleissä niin kyllä kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta se ei ole ihan sitä, miltä se näyttää se homma. Eli se on vähän semmoista jauhelihaa se biisi loppupeleissä. Se on niin semmoinen salaatti. Mä oon ottanut toi syytti ton idean ja toi ton. Ja sit tulee vielä ne, että mitä Olli ja Kapu tuo mukaan siihen pöytään niin kuin sen storin lisäksi, mikä siinä on. Jotka sit taas ruokkii sitä niin kuin musiikillista niin kuin ulosantia ja kaikkea niin paljon. Et kyllä se on aikamoinen semmoinen niin kuin mausteiden keko se koko biisi lopuksi. Ollista ja Kapusta puheen ollen täällä kysytään sitä, että sinut nähdään yleensä puhumassa Poets of the Fallin asioista. Hmm. Oletko diktaattorimainen pomo yhtyeessä? Ei, päinvastoin. Me ollaan kyllä kaikki aika solidaarisia ja keskustellaan hyvin mielellään asioista. Se on ehkä bändin keulahahmona tullut mulle luontaisesti. Yleensäkin me lähdetään siitä, että se ihminen, jolle joku juttu tulee niin kuin luontaisesti tai helpoin tai se haluaa tehdä, niin se tekee sitten sitä. Ja jossain vaiheessa alussa oli sillä, että mulla oli ihan ok tehdä näitä tämmöisiä promojuttuja ja Olli ja Kapu tykkää ehkä sitten enemmän olla ja tehdä sitä musa-asia studiolla tai keskittyä muihin juttuihin, mitä mä en sitten välttämättä halua tehdä, mutta ne ei vaan näy ulospäin niin paljon kuin tää. Tällä nimimerkki Tähkä kysyy, että voiko bändihommia verrata kiihkeään avioliittoon? Verrata voi kaikkea keskenään tietysti, että voihan bändihommia ja pääsiäismunaa verrata keskenään, jos haluaa. Ja yllätys löytyy sieltä. Niin, kyllä, joo. Mutta jos kysymys on silleen, että onko ne jossain määrin samanlaisia, niin voisi ajatella, että joo. Että kyllähän niin kun, jos ajattelee parisuhdetta ja bändiä, niin kyllähän me tavallaan ollaan niin kun naimisissa keskenään, varsinkin jossain kiertueella tai miksei studiossakin. Me tehdään kuitenkin, tämä on 24/7 työ. Se on koko ajan tuntosarvet ja hoksattimet ulkona ja katsot, että mistä tulee vaikutteet ja mistä kirjoittaa ja mitä mä koen tässä elämässä tai mitä toi kokee, että voiko mä kirjoittaa sen jutusta, että koskettaako se mua jollain tavalla. Ja samalla tavalla se meidän yhteistyö on semmoista, me ollaan niin tiiviisti yhdessä, että kyllä siellä tulee niin kuin semmoista ihan samanlaista, että välillä selvitellään asioita ja välejä ja välillä on tosi happy joy meininkiä. Niin siinä on ne taloudelliset paineet ja kaikki mitä löytyy sieltä parisuhteestakin. Kyllä, joo. Tietääkö sen biisiä kirjoittaessa, että milloin tulee hitti, kysyy Vilma. Ja sitten täällä kysytään myös sitä, että onko joskus käynyt niin, että hitti on tullut, vaikka sä oot ajatellut, että ei tämä biisi kyllä nyt ehkä toimi ollenkaan. No sanotaan, että niin päin on käynyt kyllä, että hitti on tullut, vaikka on itse ollut sillä tavalla, että tämä ei ole nyt kyllä se juttu. Mikä on semmoinen esimerkki? Lift. Aa. Oli mulle semmoinen. Siis sehän meinasi jäädä pois siltä ekalta levyltä kokonaan se biisi. Nyt se on tällä hetkellä yksi meidän soitetuimpia ja suosituimpia biisejä ollut niin kuin siitä lähtien. Se oli aika jännä juttu silleen. Mutta sen tietää, että koska tulee hyvä biisi. Ei välttämättä, koska tulee hitti. Mutta kun sä teet sitä, niin sä oot se, että okei, tää on hyvä, tästä mä tykkään. Mutta se on sitä kautta, että mistä itse pitää ja mikä niin kuin vaikuttaa itteen silleen positiivisesti.
se on sitten eri asia, vaikuttaako se kaikkiin muihin siinä määrin, että siitä biisistä tulee hitti, että sitä ei koskaan tiedä etukäteen. Jos puhutaan hiteistä, niin puhutaan rahasta, ja Viki haluakin tietää, että kuinka hyvin tuommoisella rockmusiikilla tienaa? No tämmöisellä rockmusiikilla vaihtelevasti, meillä on mennyt ihan mukavasti, että ei pääse valittamaan siinä mielessä, mutta tämä on, jokainen uusi levy on tavallaan, ja jokainen uusi keikka ja kaikki tämmöiset, ne on tavallaan niin kuin semmoista aina uudestaan työhaastattelu. Että sulla on, aina on kaikki rahat pelissä, kun tehdään uusi levy. Meilläkin tehtiin vuosi Temple of Thought, ja sinä aikana ei juuri rahaa tienata, koska sä oot siellä studiossa. Mm-hmm. Ja sitten on se jännitys, että myykö se levy, soiko biisit radioissa, tuleeko keikkoja ja kaikkea tämmöistä. Se on aina semmoinen niin kuin tietynlainen riski. Mutta ilmeisesti tykkää tuosta tavasta elää kuitenkin. Joo, ehdottomasti kyllä silleen, että me ollaan kuitenkin päästy sellaiseen asemaan, missä me ollaan oman aikamme herroja, eli tehdään sitä, milloin me halutaan sitä meidän duunia ja tehdään sitä työtä, mitä me tehtäisiin, vaikka se olisi meidän töitä. Eli vaikka me vain harrastettaisiin musiikkia, niin me tehtäisiin sitä edelleen. Niin tavallaan siitä, että omasta semmoista niin kuin intohimosta on tullut ammattiin, niin kyllähän se on tosi hieno juttu. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.